No niin. Anteeksi se aikaisemmin partti. Tai tämä partti jää nyt yhteen lyhyeksi. Joo. Let's go. No. Sori, tää tulee nyt teille uudestaan, mutta... No. Se kuu yks save, jos sattumalta sattuu kaatumaan, ei tarvi ainakaan kunnon tota paskaa uudestaan. Patkee kyllä jossain ihmissyystä vähän se. Tuo pikkukusi... Hei! Nyt kun mä noin paljon tosta. Hei, älä nyt vittu pätki tälleen! Mun kimppu kun tulet. Yritin lyödä, mutta eipä lyöny. Hei, kulta. Mä muuten luuttinut tuota. Hei, vittu, älä pätki! No. Joo. Nyt päästään sitten. Safe often. The plains of Oblivion are dangerous realm. Nyt sitten mentiin vittu tänne saatana. Hirvitykseen. Kun mulla ei mitkään kunnon kamaatkaan saatana. So far, so good. No onneksi mulla on nyt tuon kavereita mukana. Mä en ole koskaan enää ollut täällä, joten en tiedä, että minne pitäisi mennä. No, hei. Sinähän sen päätät. Follow me. Sinun piti olla muka kapteeni. Atronach. Scampi. Hei! Osuinko mä siihen? Taisi osua. Noin. Pikkusen parempi kuin joku akaveri katana. Tai akaveri daikatana. No, vittu. Yritän huito tuota, enkä stabbia. Mä oon pannut väärää nappia. Ota se miekka esille. Ota se miekka esille. Ota se vitun miekka esille! Noi. Mä en kyllä nyt tajua, että miksi tää patkii näin saatanan paljon nyt. Ai hitto. Nos ei se oo kuin fyreä suolaa mitä noista. Ai, tule tänne. Ihan hirveetä pätkimistä. Joo, entäs nyt? Siellä on tommonen kusipää. Mikäköhän tajanno oikeesti heittää? Ai. Vittu. No. Mua ampuu ikäviä tulipalloja. Ai. No. Siinä on toinen samanlainen.
Ai. Haradarut. Se on atronaceja. No, noi tohi. Sieltä tulee Remora. Vittuu. Ai. Kiva kun pätkii. Saanko otettua? En. Patriot. Saanko kuukseen? En. Bloodgrassia, sitä voisi ottaa mukaan. En tiedä yhtä miten paljon sitä tarvitaan. Ei kyllä sinne. Jaa, Remora. Ton miekka mä haluun, ton miekka mä haluun, ton miekka mä haluun, ton miekka mä haluun. Älä mene eteen. Vittu. Tää on pikkusen sori. Pikkusen on helpompia kuin silloin joskus ennen. No, tää on mukaan. Otetaan tuokin mukaan, vaikka mä sillä mitään teekään. Missä miekka katos? Näissä kuitenkin saisi, mutta... No joo. Nyt oli menossa katsomaan tota... tuon vihreän sen suuntaan. Se onkin tuo. Manaa ja heluu. Niin no toisaalta... Vittu on hirveen näköiset asutukset. Ainakin toi satanan kypärä on hirve. No, jos nyt tulee joku hirveen hankala vastustaja vastaan, niin onpahan mulla ainakin tuo. Ani vittu, kun ei se auta. Täytyy kaksi hakata sitä liemiteen kauan, niin kun se kuolee. Tai siis suosuu kuolemaan tuosta. Minne vittu mun pitää mennä? Tuolla mä oon kulkenu. Voi vittu. Tuutteko te tästä? Tulet. Tästä ei taida. Pääsettekö te? No ette pääse. Sinänsä mä en kyllä tiedä tarvis, mutta... No niin, nyt saan kunnon duelin sua vasta. Vittu, sulla on kypäräkin. Ai helvetti muuten. Mä oon totaalisesti unohtunut... Joo, mulla on vieläkin sen modi päällä. Helvetti, mitä vähän mulla on helua. No, onhan mulla 39 armoria, mutta tuo on vähän helua. Se ainakin olla 500. Mä saan se! Jokahan paljon se auttaa. Sitä sitten vaikka... Oi, 10 enemmän. Niin no... Niin tietenkin se lukee tuossa. Se on yhtä paska kuin Blade siellä. Tremora Kite Fill. No pidetään tätä nyt sitten vielä. Vittu kuolkaa te sinne. Vittu mä en teitä tarvi.
Tulee toinen. Kyllä. No. Oi, sehän kuoli. Täällä on vielä lisää. Hetkärin että mä yhtä kantaa aikaa, paitsi se yhden. Missä? Siellä. Hei, ai, ai, vittu, ai, vittu. Nyt on hei loppu. Saanko? En. Kyllä mä sain, mutta en vielä aseita näemässä ole.